Morjesta vaan kaikille, se on Meni täällä uudestaan Team Deathmatchin parissa ja MV2. Hankin uuden webkameran. Kuten huomaatte, paljon parempi kuvanlaatu ja tähän videoon ei vielä äänestetty sitä asetta tai klassia, että juu. Taas keskeneräinen, että vedetään varmaan taas toinen tähän perään. Juu. Ja viime videossa varmasti, no ei tähän välttämättä ryhdytään ketään perään. Mitä sen verran pitkälle? Että niin. Jossain vaiheessa ehkä teen niin kuin Minestä videota. Eilen oli joku uppausongelma, että en saanut upattua mun Mine-videota minkä kaverin kanssa, kun se kuvasin Chemicraft-serverillä. Siinä joku mättäs, en tiedä mikä oli siinä, että näin. Me yritetään uudestaan varmaan tänään tossa jossain vaiheessa kuvata semmoista nimeä vähän, että joo. Jos minä kiinnostaa, niin pistäkää vaan kommenttia, että minä haluaisitte multiplayeria tai singleplayeria. Myös niitä custom-mappeja sitten. Pistäkää ehdotukseen. Että juu. Ei tässä hirveästi muuta itse asiassa olekaan. Mä pelaan tästä loppuun. Siihen tulee näin. Sori, jos on vähän hiljasta. Täytyy keskittyä oikein. Predator-missillä tuli. Täältä double kill tulee varmaan. Ei ihan. Jos jostain tappat, rauhaa harrieri. Jossain pitäisi jätkä. Näyttääkö tuon punaista pistettä? Näyttää tossa. Ja harrierit tuli sitten. Nää tonne johonkin. Siellä voisi olla ehkä vastustaja jopa. Joo, level tuli tosta noin. Oi nyt. Ai. Ei saatu superkanneria ainakaan. Että näin. Ihan hyvä killstreak on taas tullut. 14-2. Ehkä olisi mikään hirveän hyvä pelaaja olekaan. Niin. Ehkä tässä nyt jotain. Ihan hyvin tästä tappoi tulee. Mä paskakaan ole. Ai erittäin. Huomannut sitä sieltä. Sieltä tuli yksi. Mikä ei. Eikö se toinen? Se toi. Täällä on ketään. Eikä täällä. Misäs täällä kaikki onkaan?
tää loppu näköjään tähän näin. Ja se on sitten morjesta taas kaikille ja menin ja juu, se on moro, suvatkaa ja jakakaa. Moro.